Terve vaan kanavan katsojat. Vlogia taas vähän väliin. Meikäläinen muuten kävi parturissakin tänään. Nyt on vähän hiukset. Se ei ole enää sellaista jaageriluukkia. Mutta pysytäänpä aiheessa. Joo, moni on pyytänyt meikäläiseltä, että tekisin Q&A-video, kun saadaan 8000 tilaajaa rikki. Mutta eihän se 8000 tilaajaa vieläkin rikki, mutta mä nyt paljastan tässä nyt kuitenkin sen verran itsestäni, että toi kitaran soitto kuuluu rakkaimpiin harrastuksiin, niin se on ehkä se toiseksi paras harrastus, kitaran soitto ja laulaminen. Ja nyt kun tänään ollaan oltu ahkeria tässä, niin otinpa itseäni aamulla niskasta kiinni ja vaihdoin tuohon mun metallikieliseen kitaraan, akkarikitaraan, vaihdoin siihen kielet. Jees, siis nyt on sitten Fenderin Squierissa uudet kielet ja parturissa käyty ja tällaista rataa on tää meikäläisen pääsiäinen alkaa tästä näillä merkeillä. Tälle videollehan ei tule sitten mainoksia ollenkaan, koska mä soitan kohta copyright-musiikkia tuolla kitaralla. Onhan se pakko päästä testaamaan, että miltä tuo Fenderi kuulostaa uusien kielien kerran. On tosiaan harrastus numero 2. Ralliautoilun kuvaaminen on se ykkösjuttu. Tietokoneella pelaaminen on toki myös harrastuksista myös aika rakas. Mutta kitaran soitto, karaoke, laulu, laulaminen, ne on sitten myös ykkösiä meikäläisellä. Eipä tässä nyt tämän kummempaa nyt tähän. Pistetään tästä musiikit soimaan ja varoituksen sana niille, että en mä mikään niin maailmanluokan kitaristi ole. Ei muista James Hetfieldia tai apulainen Toni Virtasta saa tekemälläkään, mutta tässä nyt mun tulkintani niin kuitenkin Nothing Else Mattersista ja vähän tulee apulantaakin soiteltua sen perään, koska apulantahan on Suomen ykkösbändi. Sori Toni, sori James. Nyt tulee vähän pientä raiskausta näistä biiseistä. Siinä oli mun kitaratapailuni noista kappaleista. Painakaa ihmeessä peukku videolla, mikäli diikkasitte. Ja kommentoikaa tonne alas, mitenkä teillä pääsiäinen sujuu. Onko teistä joku muuten menossa tonne Amerikan karsouhun? Sinne kannattaa mennä katsoa, siellä on Crazy Mikein Jakke näytillä. Suosittelen meneen osastolle piipahtaan Jaguarin lähellä. Mä luulen, että siellä on sellaisia hienoja kortteja jaossa, missä Crazy Mike ja Jarppi ainakin esiintyy se Jaguarin kanssa. Hyvässä kuvassa. Suosittelen menee vierailemaan siellä. Itsehän en tänä vuonna Amerikan karsouhun tule. Mä oon ollut viimeksi joskus muutama vuosi sitten Amerikan karsoussa. Ja mun mielestä siellä on aina, kun mä oon siellä käynyt, niin samat autot näytillä. Niin
siellä on aika, niin kuin vaihtuvuus on aika vähäistä. En tiedä sitten, onko tälle vuodelle nyt sitten tullut isostikin vaihtuvuutta, mutta itse jätän väliin. Mutta eipä tässä sen kummempaa muuta kuin, että erittäin hyvää pääsiäistä kaikille mun katsojille siellä ruudun toisella puolella. Pistäkähän kanava seurantaa, mikäli nyt sitten katsoitte ensimmäistä kertaa mun video. Tulee V-logia, pelivideoita ja kaikennäköistä häsläystä. Tinke kiittää ja toivottaa kaikille tosiaan hyvää pääsiäistä. Se on moro!